No, miten se meinaa tota vähän niinkö jäykistellä vaikka tuossa joku pyöritteli. Pyörittelin lämpimäksi vähän. Keskiviikko iltapäivää. Se on tuota Piitteen reissu eessä. Ja sitten tuota ottaa niitä laatonkeja taas tuohon linjatyömaalle sitten yöllä tuostakaan tulleen. Jos niitä saapi, kun oli edettään tuossa tehtaalla, niin puita laittaneet siihen etteni ja siihen päässyt tuota. No. Miten se nyt WhatsApp pelaa täällä, vaikka ne ei aikaisempina päivinä oo tuota. Ja vaikka mulla on wifi päällä. Wifi, kun mulla on tuon kameran pistiminen, että näkyy tuota. Tai näkee, että näkyy tuolla mitään tuolla kamerassa. Melko huonoa koivua, on melko tuommoista mutkasta. Rulikkata. Tässä hirmu paineita on, kun tuossa joku tunti sitten oli polli sitten Haaparannassa kahdella tuolla sillä raskaan kaluston pussilla liikenteessä. Ootella, että ne lähtee tonne valumaan kotiin päin. Hiljalleen vinssalla kuoru. Pystyy tulla tosiaan seuraamaan niitä, niiden liikkeitä. Pihjakat sinne lähtee tuohon. Ei sen puolella, ei tässä tuota kyllä mitään oo sanomistakaan. Pitäis olla ainakaan uudet vehkeet, eihän näitä kärry on vehty. Onko 100 000 ja autolla on ajettu 18 000 kilometriä. Sammuttaa vaan nuo valot tuosta noin viimääräisesti. Sermistä ja kärryn perästä, niin muuta kuin laskettelee menee. Pysykää se tuossa tuon pätkissä. Oho, oli pitkällä tuo yksi tuossa käy. Työnnetään tuolla pinossa. Oho! Pinossa on vähän tätä sisään. On mutkaisia koivuja. Herran jaa. Joo, pitää heti tähän alakkuun taas tuota vähän kanavasuositusta laittaa. On ennen nyt kyllä sanonut tuota videolla. Sano uudelleen ja laitan tuohon alle linkin, niin
tämä Appalas Finn siellä Amerikoissa ajaa tuota rekkaa ja se oli tuota suositellut minun kanavaan ja siinä heti ja siellä alkoi tulla tuota tilaajia muutamia kappaleita, että kyllä tällä on tällä vaikutus kova mainosta verkostoittu. Aina joku uusi tilaaja löytyy. Kiitoksia vaan Appalakille tuota. Kanavan mainostamisesta. Katon kyllä hänen videot aina kun tulee, ne on aina mielenkiintoisia, kun se on aivan täysin eri maailma Amerikassa tämä autoilu. Sillä oli tosiaan nyt uusi video, oli nyt niin keskiviikko aamuna, niin. Oli semmonen vähän niinkö Q&A-video, eli siinä oli vaan kysytty tuosta, että miten pääsee tuota ajamaan rekkaa tuota Amerikkaan, niin siinä oli sillä niinkö vähän pintapuolisesti kertoo pääpiirteitä, että minkälaisia vaihtoehtoja siinä on. En ala luettelemaan niitä, käykää kahtomassa, mutta se video. Ja tietenkin kanavatillaukseen. Tää mulla pannaan vähän kuvasuhetta kauemmasta. No niin. Tahtoo olla, kun tuo oli standardilla mulla tuo. Kuvasuhde tuossa. Tahtoo olla, että se jää pystyt tuohon niin yläosaan nipusta tekki, niin siinä ei näkö riipuken vai. Joo, niin käykääpä ottamalla tosiaan se Appalas Finn, miten se sanotaan. Appalakiksi sitä sanotaan, olen minä ainakin sanonut tuossa, kun kavereille sanonut, että menkää katsoa Appalakki Finn videon. Tässä on niinku Appalas Lah CH Finn. Se kanava, niin tuota. Sillä kaveri ajaa tuota elintarvikerekkaa. Minun käsityksen mukaan se on jossain New Yorkin siinä huudeilla niin sanotusti asuu, kun se New Yorkiin on monesti ajaa niillä videolla. En muista sitä paikkaa, missä se asuu. Se jää selviä, kun kahtelee vanhempia videoita. Ihmismäisesti. Tuossa on hyviä ja suoria puita, niin nostetaan nuo heti kerralla niin pohjapuukset tuonne takaan. Niin joskus tahtoo olla, että kun tuohon ensin lastat autoon, onpa hyvää puuta ja sitten kun kärryy mitä sillä kattakaan nippuun pohjapuita kahtelemaan, niin ei yhtä suoraa puuta löydy. Laitetaan me nyt tälleen välikourallisena tänne. Täytyy ottaa pipoihin pois päästä, kun tuntuu, tulee lämmin. Täällä vielä suoraan. Oho, eleikkari. Voi helemattu. Otetaan vähän
vähän tuohon kärryyn ja vähän tulee matalemmaksi tämän pinon päälle, niin ei lähde pyörähtelemään. Mä siinä taas lueskelin niitä kommentteja, vaan eihän minä enää muista mitä siellä oli. Oli sinne, oli jäänyt niin mahaa monneen vastaamatta, niin ei enää jäänyt mieleen ne tossa. Ennen töihin lähtöön, söin siinä niin syyessä lueskelin niitä. No pikkusen raolleen tuon takaa ikkuna. Menee niin huuruun tuon etulla sitten, josta näin mitään. Oi. Eikä mene poikki mukaan. Nyt se meni. Jaa, se ottaa tuon kakkosta loppaan kiinni, mutta miten se ei käänny tuon laitteen. Siellä on haarikas tuolla mies yli laidan menossa. Mennään mä tuosta kaikki tuonne toiseen reuntaan. Tämä pirullainen roikkutu. Joo, sehän meillä loppuu kohta bensa ja diisseli autolla. Nehän oli saatana hullut, niin tulleet siihen tulokset, että sitä ei enää fossiilisia polttoaineita käytetä. Kyllähän se on vaikka se 50 vuoden päästä vasta olisi pakollista, niin ei ole vielä teknologia niin pitkällä, että näitä hommia pystyy sähkövehkeillä tekemään samalla lailla kuin nyt. Se on, minä sen uskallan sanoa. Ei kehity. Tai no ehkä 50, mutta ei 30 vuoden päästä, niin ei mitään mahdollisuuksia vielä ole. Tai jonnekin 2050, mitä ne on haaveille, että se silloin pitäisi olla. Miten se on, puoletko se pitää puolta se? Määrät silloin vai? Kyllä, ne on aivan hyvä homma. 2030 vuonna eletään taas samanlaisia aikoja kuin joskus 90-luvulla, että hirmu pakkasia. Ja lokakuussa ajetaan jo soitten takkaa puita sun muuta. Kyllä se saattaa naurattaa, jotka oli sitä mieltä, että tuo on oikeasti humpuukia. Fossiilisiin kieltämiseen. Mitä minä sanoin? Tämä on ollut tämä kierto tämmöistä, vaan kun se on tämä nykyaikainen hysteerinen internetin elämä, niin. Sitä saadaan niin paljon enemmän asioita aikaiseksi kuin joskus 90-luvulla. Saadaan ihmiset lietsottua siihen pelekoon, että me kuollaan, jos ei nyt aleta hamppusätkiä ja villapaita ihmisten mieliksi elämään. Niin sanottu pellesakki.
Pelleporukka. Sen verran tuli uutisia kuunneltua päivältä. Päivällä, että saavitaan sitten muutaman viikon olla kuuntelematta mitta, alkaa niin vituttamaan. Onko ne kaikki leukojen sisässä? Nyt on selvittää viimeiset vuosikymmenet ja sitten mahdollisimman paljon ajia bensaa vehkeelle, että saa vielä nauttia tuota voiman äänestä. Joku alkanut kehumaan tuota sähköautoja ja hyviä puolia, niin minä olen kääntänyt kantaa päällä ympäri ja laittanut maisemaan, että mulle on tyhjä alkaa tuota. Höpöttelemään semmoisia asioita, että tottunut kulkemaan 600-700 kilometriä yhdellä istumalla autolla. Ei minusta ole parin 300 kilometrin välillä niin pysähtelemään ja lattailemaan. Lattailemaan vehkeen, että saavat ne mennä lattailemaan itseänsä, jotka niitä kehuu. Eikö se halunnut lähteä matkaan, kun maata siinä oli tuota takaperosia puita tuossa. Vielä Ortnin. En mene yhtään enempää laadita lisää. Kuimaa todella. Että kaikki ne on parantunut. Ne on aina hyvät on väärään suuntaan. Niin se sitten on. Aina kun nämä muutama saa tosinpäin. Siinä on joku vänkkänä jo pystyssä.
Oohan se vielä törsettää tuossa. Onnistuuko tuommoista vänkkänää tuonne kampiakselia laittamaan edes päälle? Sano siitä reuna puutu menokuorman. Kuorman tärkeimmät puut on noin laita talovannokkaan nuo puut. Se on muuten pelien näköinen, jos se jääpi tuota jompikumpi toloppa näköiselle. Ahto, että se on vinnoa vaan, että mikä kierro silmä se on. Ei saa olla toloppapuita suoraan. Täytti. Mä ei varmaan paina mitään, enkä taas lähteä katsomaan mitä nämä painaa. Painaa mitä painaa. No, eikö se siihen halua asettua? Mennään tuolla. Tuolta vielä pukaattaan tuonne. Sillä mennä alkaa auki. Tässä on kokki ohjelmasta kettingit laitetaan yli ja ne on jo mulla täällä valmiin. Nokkeli on valmiiksi tuonne maahan ja sitten liuutaan kouralla otin kiinni ja piin niitä ilmassa tuohon. Liukuja vei eteen. Ei tartu minnekään kiinni. Sitten vaan veräjä ravolle, että kuulle, että ei ala tuota tökkimään. Silviisi. Joo, mitä minä nyt on? No joo, mitä mulla on tämä auto vielä tehdä valmiiksi. Autopolitiikka valmiiksi. Voitais olla tässä numeroa puita hyvin niin näkyy. Annapa siitä, kun on hyvän näköisiä, niin tunkee olla.
keulalle. Eivät tuonne rungon väliin. No, perkelekö se ollutkaan siellä talouman takana? Miksi? Mikä siinä on? Jaa, siinä oli tuolle ristissä nuo puut. Minä ajattelin, kun ei kestä painaa ja pyörähti tuonne. Nyt on alempi puu tuolta jäänyt näköiselle. Siihen jää kolo just sopivasti tuohon nosturiin. Ei mulla tarvitse tuohon 60 kilometrin päähän viihettä, vaan pitää ne matalalla olla siitä huolimatta. Kummin päin minä nämä tähän laajan. Siihen vähän semmosia puita, että ne olis nättiä tasoittaa, jos ne sattuu ne milisit olemaan tuolla, niin pitää tuo kolokin peitellä siitä. Varmaan sanoo heti siitä, jos se jättää. Niin sanotusti helppoja puita tuohon päälle laittaa. Suoraa matskua tuo. No, menepä siitä. Tuo meni tuo. Omenkki. No, mä kyllä siitä halua kääntyä mihinkään sun. Vielä yhden kerran. Nyt.
kun minä tuossa kuusen tukin lastas videolla hydrauliikasta ja nuista puhuin, niin tämä Ulsperihän käytetään tuossa lastausautossa tätä samaa. Ihan mahtavaa. Tai olla sama lohko justiinsa. Melko virtava lohko tämä on. Osa on moittinut Ulsperin lohkoa, että se on mukaan huono hoilla. Se on varmasti virtaavin lohko ja hiljas. Mä annan täällä olueen. Nämä koivut menee tuota viittassa nyt sinne kauemmalle tehtaalle, eli sinne SCA-tehtaalle. Siitä on aikaa, kun minä olen käynyt siellä. Siitä on monta kuukautta aikaa. En kyllä muistakaan edes milloin olen käynyt siellä viimeksi. SCA, Svenska Cellulosa Aktiepuulaaketti, siitä se tulee se SCA nimi. SCA on valtava toimija tuossa Keski-Ruotsissa, eli Sundsvallin korkeudella. No ei siinä nyt muuta olekaan kuin SCA-tehtaita. Tehtaita ja sahoja siinä. Olen ajanut kaikkiin niihin tehtaisiin. Östrandi, Urtviken, Tunedalin saha. Ja no se Urtvikeni taisi... Lähtekohan ne kiinni? Niin se taisi olla. Mikä on, jotka nelostiita aijaa, niin mikä näkyy sitä uudelta sillalta, kun kahtoo, niin siinä se tehdään. Siinä lukee Urtviken Pappersbruk. Siinä on seinässä jo. Ja minä en ihan varma, laittako ne sen kiinni, mutta se oli semmonen, se käytti niinku kuusisellua pelkästään varmaan. Tai kuusi massaa, niin ei se sen lukuta ollut, kun se taisi olla hieno paperi. Niin sanottua hioketta käytti seinä. Sitten siinä on se Östrandin tehas, mikä ei näy, se on niinku tää Timron puolella, se taitaa olla se Östrandin tehas siinä pohjoispuolella Sundsvallia. Tää näkyy ennen, että piivut siihen ja ne rakennukset jonkun verran, mutta tuohon nelostielle. Mutta. Ja siinä on Östrandin tehas sitten, niin siihen menee koivu ja tuo on niin havukuitu. Siinä Urtvikenin vieressä on Tunadalin saha, se on niin vähällä kauemmassa, ei näy tuota nelostielle. Ne on aika isoja toimijoita siihen, niin tulee valtavat määrät puuta niihin tehtaisiin. Nämä taitaa olla itse asiassa Sundsvallin seutu, niin taitaa olla niin puuautorikkainta aluetta. Siinä on ollut isoja toimijoita on niin ryhmäkuljetusparukas, että Hedström on Sollefteosta varmaan joku parikymmentä autoa. 25 autoa, mitä niin onkaan nykyään. Ja sitten, no, kaikki tietää nämä vihreä beisen väriset autot, eli Fermgruppe, niin se toimii Sundsvallissa kanssa. Sillähän on, eiköhän tuolla silläkin ole yli 20 autoja. Sitten on Sjalanderi on siinä Sollefteossa.
Biscordinissa on Biscord Okeri ja sitten on, mikähän se oli se, millä niitä oransseja autoja silloin, kun minä olin siellä. Mikähän se sen nimi oli? En muista. Oliko se joku tämmö? Eiku? Joku Tomma Bruun. Mikähän tuli nimeltään se? En muista, ei tullut mieleen sen nimi. No siinä tosiaan on niin ihan muutamalla kuljetusliikkeellä, niin voi sanoa, että semmoinen, jos on tuota neljä tuota kuljetusliikettä, niin minä luulen, että niillä mahtaa olla yli 50-60 auton välillä kaiken kaikkiaan. Ja sen tietää jokainen, minkälainen määrä semmoisella kalustolla liikkuu puuta. Itse ajoin silloin sen Hedströmin alla, eli se Hedströmiltä tuli niinkö mulle lanssit ja joo, niitä ajelin sitten pois. Ajoalue oli niinkö Sundsvallista lähettää suoraan sisämaahan päin sinne. Mikähän se on se tien numero, onko ne 85 vai 6, miten ne menneet ne tiet sillä korkeudella, en muista. Siitä kuitenkin Sundsvallista suoraan sisään maahan päin, niin kuin Biscordenia kohti ja sinne, niin siellä ajelin tuota, oli se ajo ollut. Ja ne vetin mäkistä maastoa oli. Miten se tuolleen käänti tuon kohran poikitta? Leviää kuin jokisen emmä. No, totta kai se on leuvon välissä yksi puu. Kahteen tulee niin mahdoton noita viestejä tuohon, että eihän tämä oo, että se on mulla tuota alettava vaihtamaan eri puulle. Näitä on jo pienempiä kourallisia tuonne. Helevompi asetella, että me ollaan tolovannut niin nivun päällispuutta. Tämä ei ole niin havukuitu, että lätkästä vaan. Tahtoo olla, että ei ottaa puuta, kun painopiset nousee jostain, että joku lattu sinne käy sen.
Miten tuon kanssa menetellä? Täällä niin vähän sallaan lähtenyt niin rakentamaan vähän persettä tuolla laatikotolla. Takaapäin ajo alempana kääntynyt näkki tuosta laijasta, no ne on puhut. No. Olisiko siihen nyt semmoista hyvää takatyveikästä? Tuossa ei riitä tuot. Järne. Miten tuo tuossa? Koittakaapa häntä nyt asettua. Savi mahtumaan, kun on niin paksu jytikkä. Eikä painu mulla missään tuon vähän. Totta kai se tippuus. Nyt se on taas tuo tullut tuo, minkä minä äsken työnsin. Tuo vähän niin kuin tarjolla. Siltä pinosta on yksi lähdössä matkai. Mä en ois paljon yleensä jäädä ulos tyvipuomilta nousta tuota tappiin asti käydä semmonen niinkö aloittelijan virhe. Sehän aloitellessa niin sehän tuli katsottua puomia, että mitä se tekee, vaan sehän se on vioviimeinen paikka, mitä kahtoo tuota puomia, kahtoo kouraa, sehän se pitää kahdella ne puita nostata, eikä puomia. Puomia seurata, niin siellä, eikö tuota kouraa pitää seurata, että mitä se tekee. Tietenkin puomiehen, jos on sähkölinja alla lastaa, mutta linja alta otat puita, niin silloin tietenkin katso puomia. Tietenkin se on vaan osu lankoihin, mutta niin normitilanteessa niin sitä sen kouraa vaan seurataan. Ei entä nykymotossakaan enää, niin ohjausjärjestelmät on niin. Ei ole sillä ohjausjärjestelmällä mitään muuta kuin kouraa vaan ohjata. Se kärki ohjaus. Tämä on vaan nyt semmonen vähän semmonen pelkistetty versio tämä. Ite kahtoo kouraa ja pyörittelee vaan vipuja. Tällä mennä pyörittelee vipuja pyörittelemällä se motossa ei tehdä. Mutta no, et varmaan jokainen ymmärrä jutun juonne.
Minähän se meni tietenkin. Helvetti. No. No nyt, miten se tolleen voi mennä? Puolesta välinkin niin kuin se oli kasassa tuolla lumivallin sisässä mulla se kentti. Kärkiohja. On se vissi Epsilonilla taitaa olla jonkunlainen kokeilu on niinku bonustureihinkin tuota sille kärkiohjaukselle. Mä en tiedä, onko se vielä ihan markkinoilla. En oo seurannut. En hirveen vähän kahtele noita mainoksia. Mutta jostain vaan oli lukevina, että on. Oliko se mehtäkonekuljettajia jossain palstalla, missä hän ei. Tyrkokkeleena pohjatuuskin, siinä pohjapuita on pellolle laatenut. Siitä muutaman metrin välein kokkeella. Noi, siinäpä se oli koivuvuoro. Tippunut tuon puhaltimen suulakkeen päälle. Melko lämmin pipo. Kuumaa puhalta. Pivut on lukossa. Nyt kahtomaan tuota, että kuinka mahdollista joutuu raivaamaan. No! Meinaanko se on vähän jähmeä, pehmeä jänistu. Tuo ovennukko. Lähdetään mä tarkistamaan tuota. Tulos 7 oikein on. Ei ainakaan tällä puolella on mitään. Tää on letku oivänä tuosta tellingistä pohja. Eikä siinäkään. Tämä jäi mulla tämä töröytys. Tämä on puoli metriä ulkona. Pitää sahalla nykästä se poikki. Minäpä alan tuota sitomaan ja lähden puottelemaan sen piittimeen. Pannaan tuosta vielä jouset ylös. No joo, Pitteon reissu olisi tuota selvitelty ne. Ja joo. Sehän tuota, otin vielä tuosta tehtaalta palluuna, niin Kaasporista niin näitä laatankeja tuu. Laatonkeja, kun niitä pari kormaa siinä oli. Oli piru hankala lastata, kun liukkaa, että ne on kurottajalla ilmeisesti purkkaa, kun tuolla Svetrukilla siihen pinnoon, niin ne nostaa tältä junavaunusta, ne kaatuu sitten niin limittää siihen kentälle, niin
mitähän minä sanoisin. Olisin noin kymmenkunta saanut nostaa siitä, että ne nousi kunnolla. Muuten olivat limittään kaikki sinne. Piru melkoinen repiminen sieltä. Talo meni mulla liian iso. Jaa, mulla oli perkele. Olipa sattu. Röhle. Automaatilla oli. Nyt voi olla sitten mitä sattuu, ne loppu tuossa koulun lastas videolla, niin miksi se ei ladannut vastaanotinta tuohon mikrofonille, niin eipä se lähtenyt käyntiin nyt. En tiedä miksi se ei ladannut sitten tämä kameran kanssa sitä. Mä oliko se sitten niin kylmä, että se söi itsensä niin tyhjäksi. Mennään kameran mikrofonilla nyt. Tän kello on jo 20 kohta varttia vaille 3 aamulla. Eli taas päivä tulee. 20 reilu oli pakkanen tossa. Tehtalle oli melko nihkeä laittaa nosturin perään. Joo. Se levitellä tuota laalonkeja vielä kyyttiin sieltä. Täällä ainakin on tuota auramies ollut herreillä. On kyllä hyvin aurattu tie. Toivottavasti on tuo kurvikin tuosta, kun käännetään tuonne. Vaaraan, kun se lähtee nousemaan. Toivottavasti on yhtä karkkea siinäkin tuo jälki. Eipä siinä tullut kuvailtua mitään tuolla piitteessä, sepä meni puhelimessa koko reissu. Ullatus. Mitäpä muutakaan se automies tekee. Nyt eikö sattunut vielä? Raatikaverit samaan vuoroon. Sitten ikkuna auki, kun tiukka paikka tullut. Eikö onko tänne piru ajettu kiveä niin mahdoton, että siitä pannaan jo telirässille, kun se on niin hias tässä Mertsussa. Ihan kaiken varalta vielä, niin tönkkinukko pää. Oi, helekkari tässä on. Sorkkua vaikka kuinka mahdoton tässä. Kesti vielä yhden kerran laittaa iso homma. Ei yritäkään lyödä. Että se menee nyt. Tätä on tönkkilukko pohjaa. Joo, ne on. Mureketta ripoteltu melko paljon. Mitenhän päin täällä nyt ajetta, kun viimeksi se meni vähän niin kuin väärinpäin. Miten täältä on viimeksi? Tuolta suoraan on niin kuin tultu pohjaa. Tuohon porukkaan puranko minä tuonne.
Ruvetaan tähän. Siihen ne soppii. Oho. Eikö se lähtenyt kettu? Pärisen laskee, kun lähti. Mitä se oikein värikki? Eiku tuosta ja tuosta ja... Annan tuon verran nyt kierroksia. Jaa, jääkö se semmosen nikaraan tuohon tuota? Leviääkö ne toki jo? Leviäähän ne, mutta... Kääntyykö ne maata kohti? Nihkeitä on liikkeet. Ei voi panna ihan levälle, niin se ei tule. Tyhjää tota. Eikä näkyy, no lukootkin auki tuo. Vaarallista. Hyvin tarttuu, kun hiekotettu tiet, niin suolla hiekka tuo. Eilettä ihan keltainen koko kärry. No on se nyt tehty, kun kahtoo kaikki ne kulumat, mihin vuovi tarttuu tavaraan. No, se on niin väärälle puolelle. Jaa, kappaleen määrähän se piti mulla vielä laskea. Enkä ottanut puhelinta matkaa. Saavi räkkinä, että 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, KY. 21 on siinä. No. Kauheeta, kun puhaltaa viileästi. Enkä laittanut tuota takkia päälle, kun sen tietää, että se on huurussa tuu nosturi-ikkuna, kun sitä menee ikinä. Tuota, raukot tuossa on lokaasuissa. KK, KK, KN, KV, KQ, KC, KK, KC, KY, 30. 31, 42, 63 kappaletta. Nää sen voi sanoa, että
En muista, jos enkään nyt kirjoittaa. Minne minä panin sen vihkoloon? Tuossa on kyynä. Mikä on se 14. päiväkö se on? 63 stykke. Väliviiva meni läpi asti paperista, vaan menin. Ja oli aika, mutta nostan nostorilla. Aika ohjata, kun on lämmintä. Aika ohjata, kun on lämmintä täällä. Ei kaikkea. Kyllä siinä jonkun reissun saapi käydä, kun nupille jos ajelee kerran nyt. Laatankeja. En tiedä montako tuhatta kappaletta näitä tänne ajaa ajettu. 9000 kun niitä piti tulla. No, näytää. Meinaa nostella teppäs. Eikö se halua luistaa tuo kenttä? Joo, se tarttu tuohon lassiin nyt. Tuo pakkas viti tuonne ulkopuolelle. Rutisee paukkuu, kun oli kyllä tassu alla lunta, vaan mikä se on. Otetaanpa tuo tuolle, kun siinä oli pyöreitä puuta sen verran, että ne pyssii. Rutisee ja paukkuu. No, minkä mä kauan. Oli raitista, oli tuolla Luulajaseudussa, kun kahta puolen siinä ennen luulaata, tai molemmin puolin luulaata tuossa nelossa, niin 25 kävi pakka. Oo, se on ihan semmonen mieheen pystyvä keli. Henkilöön pystyy häkellä.
ei pahoiteta kenenkään miehet, joka on semmoinen henkilö, että sattuu kahtomaan. Tämmöinen, niin se vähän kyllä pahoittaa jo siitä, kun minä koen vullastauksessa, se on noista fossiilisista polttoaineista. Semmoiset henkilöt ei pahoittaa siitä mielessä. Että joku kannattaa fossiilisia polttoaineita. Kärryn kanssa niitä kuljeteltu ympäri maakuntaa.
Oho, nää oli paino. Vinkkelissä, että se oli 90 asteen kulmassa. Auton perse oli niin sitä pinoa kohti. Se saapi kärryn lastata suoraan suorassa siinä, että ei tarvitse tuota mutkan taakse kärryä lastata. Mä siinä pysty kuvaamaan, kun se tehasaluetta on. Kuorimon vieressä, niin valtuuksia kuvaushommiin siellä, niin ei sitä pysty ylimmäälle. Välistä repiä. Tuossa saattaa olla ehkä lujassa, kun se on tullut vähän niin kiilauksissa. Katsotaan. Tämä on vähän taempaa, että se nousee tuon takalaita yhä. Eihän se ollut. Mitä minä vähän väärin luulin. Vilikas. Liikenne Haaparannassa. Minä luulen, että siinä saattaa olla kaupassa kulkija. Suomen puolelta tulevat ostamaan viimeinen pyhä ennen. Tai kokonainen pyhä ennen joulua. Sitä on varmaan sitä porukkaa, kun kurssi on noin huono. Nehän kantaa viinakaupasta lähtien niin tyhjäksi koko Haaparannan. Minä luulen. Viime jouluna, ei näin huono tietenkään viime jouluna ollut, eikä lähellekään näin huono ollut se kurssi, niin oli sitä kulukia. Voi herranen aika sitä ihmistä paljoutta. Ja nyt varmaan vielä enempiä seuraavalla viikolla ruokakaupat. Minä luulen, että ne on tyhjät Haaparannassa ruokakaupat. Kantaa se huli. Päivän pyhät, kun siinä on, niin ihmiset kotona sitten on. Minä luulen, että ihan ruokaostokset, niin saavi varmaan tuosta 100 € halvemmalla, niin Ruotsin puolelta ostettuis. Miettii useamman henkilön perheen monelle päivälle. Pienemmillä. Silloin aikanaan Oulussa kun asuin, niin
silloin Kalevassa, kohan se oli juttu siitä, niin se kurssi oli silloin hyvä niin euro, niin samalla lailla niin kuin nyt tein, niin ne laskivat sen paljon, kun sitä säästi vaikka Oulusta asti ajoivat tuonne Haaparantaan ruokaostoksille, niin sitten se joulun alla, niin se oli vaikka polttoaineet vähensivät, niin se yksi perhe eppäli, että varmaan semmoinen 100-150 euroa, niin halvempi oli käydä Haaparannassa. Ostihan ne tietenkin varmaan muuta hikko ruokkaa, mutta noin paljonko se keventää, että se on huomin kääntää sivuun ja jalaka ilmaa. Lonksutti heti, kun käytin tuohon tukijalan kohdalla. No, missä se rajaa on? Täyskanttinen tuote, ei meinannut kaatua. Tässä ne kyllä on täydet kantit, kun joku kolme puuta rinnakkain. Melko jämäkkää puu. Tässäkin.
tarkoitus niillä numeroilla. Minä olen monta kertaa, kun näitä tähän tuolla, niin miettinyt, että mikä noilla on. Minä en kyllä hoksaa, että mikä logiikka noissa on. Pahimmollen kappea tuo kumitus. Hissi on sen kuullut, että on kuiva pakkaskeli. Siitä kahva lukkohon ja valoa pois ja standby-tilaa päällä. Se nostui sinne 5-3 kaura, niin ei sopinut tuosta alta. Ei se nyt ihan suorassa. Ja on se suorassa. Ei sopinut tuosta alta pukkaamaan niin. Sen verran matalempi se leuka. Matalempi vaan korkeampi kummi se nyt sanoo. Nyt ne käy ne kettingit tuolla taitamaan. Kärryssä sitä ei ollut, mutta kyllä se.
Mistä se menee se kettikitu? Sieltä lumeet pois. Mitä tämä räläkä? Semmonen oli se opereissa. No joo, eipä siinä.